Täältä mökiltä käsin kuvailisin jälleen kerran uutta unboxailuvideoa, eli nämä on kuulemma aina hauskoja, kun avataan jotain paketteja, ja kyljessä lukee tämmönen kuin Kärkkäinen, ei ole mikään yhteistyö, mutta siis tosiaankin ensimmäistä kertaa tilasin tuolta kaupasta yhtään mitään, ja nyt kohta näette sitten, että minkä takia tilasin juuri sieltä, koska täällä on ihan mukava yllätys, eli vähän pitäisi olla siis mopediin, tai tarkemmin ottaen crossipyörään, kaksipuolikkaaseen Kawasakiin vähän palikkaa, niin täytyisi tämä paketti täältä vaan availla ja tutkia vähän, mitä sieltä sisältä löytyy. Mä katson, että jos mä saisin tää jotenkin nätisti auki, niin eihän tästä tule mitään. Mä laitan kameran standille ja aletaan availemaan, mutta jotain mielenkiintoista sieltä paketista pitäisi löytyä. Kokeillaan nyt saada tää paketti auki, kun kamera on nyt siinä standilla, eli tuli tollanen kamerajalkakin jälleen kerran ostettu, varmaan viides, minkä on elässäni ostanut, koska edellistä aina menee hajalle, kun niitä tuo tallilla käyttää ja vahingossa kolhii johonkin. Katsotaan, miten mä saan täältä tämän varovasti auki, niin että tuot sisältä ei hajoisi mitään. Tää on sellainen ostos, mikä tuli tehty joskus yön pikkutunneilla, tai no ei nyt ihan vielä, ei nyt ihan aamuyön puolella, mutta olisiko kello ollut jotain varttia vaille puolen yön tai jotain, eli ei väsyttänyt sellaisen vähän konetta ja katoin, että mitä kaikki on myynnissä ja googlettelin vähän Kawasakiin crossipyörän osia siihen mun 92 kaksipuolikkaaseen Kawasakiin ja sitten tuli nämä osat täältä tilattu, eli katsotaan mitä täältä löytyy. Mä otan tästä vaan nämä paperit ensin pois että näitä ei tarvitse näyttää kameralle. Eli katsotaan mitä täältä nyt siis löytyy, eli valomaski, tää on tämmönen Polisportin halo, tää on aika monessa mopossa yleinen näky, mutta mä ajattelin, että tää voisi olla Kawasakiin ihan hauska. Mä selitän teille kohta tarkemmin, että miksi, mutta katsotaan mitä muuta löytyy, eli siis valomaski löytyy, ja sit täältä löytyy tää etulokasuoja, tää on muistaakseni joku, olisiko tää 2013 vuosimalliin kaksipuolikkaasta Kawasakista tällainen lokasuoja. Mä otan nää tästä pois, niin katsotaan tarkemmin, ja oliko täällä mitään muuta. Paketin mukana ei tullutkaan kuittia, mutta se löytyykin sähköpostista, eli katsotaan, jos kamera tarkentaisi. Hehe, mulla on näyttö hajalla kännykästä, voi voi. Tuo etulokasuoja on siis vuosimalli 2013 Kawasaki kaksipuolikkaaseen, nelipuolikkaaseen. Hinta oli huikeet 7,47, eli toi oli aika hyvässä alennuksessa. Mun mielestä olisi ollut 2,30 varmaan tuo lokari, mutta se oli hyvässä alennuksessa. Ja samaan settiin katoin, tai bongasin tämän alennuksen, että tämä valomaski oli 21,87 €. Eli normaalisti toi olisi joku 5,60 toi maski. Niin ajattelin laittaa ne tilaukseen, koska ne osat oli oikeasti todella halpoja. Voitte nyt siis vähän ihmetellä, että miksi ihmeessä mä haluan vanhan, hienon, tyylikkään Kawasakin pilata tämmöisillä uusilla osilla. Niin syy on tosiaankin se, että siihen on tulossa aika siisti päivitys. Siitä tulee ihan oma videonsa tuonne ykköskanavalle. Mutta siis tosiasia on se, että Kawasakilla täytyy pystyä ajamaan ensi talvena. Ja koska siinä ei ole valoja ollenkaan, koska kyseessä on kilvetön crossipyörä, niin siihen olisi tarkoitus laittaa varmaan akku jonnekin runkoon piiloon, niin sit saa ajovalot. Niin mä ajattelin, että tämä maski voisi olla ihan siisti ja sen lisäksi varmaan ohjaustankoon voisi laittaa jonkun pienen ledipaneelin. Ja nyt kun tulee tää uusi maski, niin mä ajattelin, että no, miksei samaan tien laittaisi uutta lokasuojaa. Eli mä lähdin lokasuojaa googlettelemaan, että mistä löytyisi tämmönen vihreä lokari. Ja tuli toi ilmoitus vastaan, eli se oli joku -70% tai jotain, niin ajattelin laittaa tilaukseen. Eli kyllä, se on hieno pyörä, mä haluan pitää sen Kawasakin niin kuin vanhan näköisenä. Mutta mä ajattelin, että jos talveksi laittaa siihen uuden lokari, maskin ja vähän valoa, niin ei sitä ainakaan haittaa ole. Mutta sitten ensi kesänä se voi laittaa taas siihen alkuperäiseen kuosiin. Ja kenties siihen saa sitten teetettyä alkuperäisen näköiset tarrat. Uudet, mutta nämä on siis tarkoitus laittaa Kawasakille niin kuin talven ajaksi, eli sillä on sitten mukavampi ajella, kun näkisi ehkä vähän eteensä jotain. En usko, että tämä on kauhean tehokas valo, mutta parempi se on kuin ei mitään, ja tosiaan jos ledipaneelin laittaa vielä ohjaustankoon, niin mä luulen, että sitten tulee aika hyvä setti. Tämä oli tällainen unboxing-video tällä kertaa, katsotaan, koska saan siitä pyörästä sitten video, mutta nämä on tarkoitus tässä kohtapuoli iskeä siihen kiinni ja kuvailla vähän meinaan. Siinä on vähän muitakin muutoksia tulossa, mutta siitä tulee kyllä lisää myöhemmin. Ja jos et ole kanavaa vielä tilannut ja haluat tietää, mitä Kawasakille siis tulee käymään, niin kannattaa tässä kohin luikauttaa kanavatilaukseen. Eli näin kuvia, näin tunnemme. Kiitos.